Joo, moi kaikki. YouTubessa on tämmönen video, Hand Doesn't Even Move, missä opetetaan tämmöstä katkoviivaa tekemään liulla. Niin se on melko helppoa. Voidaan piirtää tavallista viivaa ja sitten voidaan piirtää katkoviivaa. Minä itse ajattelen, että tämä liittuu piettää sille, että painettaa sitä alas silleen rennosti, että se aina lipsahtaa ja sitten lähtee hyppimään. Tämä oli ihan hauskaa oppia opintona joku kuukausi sitten. Ja katsotaan tästä pari sovellusta. Jos olutaan tämmöistä funktiota kahtoon, niin... sehän näyttää tämmöiseltä. Sitten jos olutaan tämmöistä funktiota kahtoon, niin... täällä sinieissä on ykkönen, niin sitten tämä sini heiluu tällä tämän... ykkösen ja miinus ykkösen välissä. Tämä sitten heiluu x toisseen ja miinus x toisseen välissä, eli piirtään tänne x toisseen ja miinus x toisseen. Niin tämä funktio on sitten tämmöinen. Suunnilleen tuommoinen. Ja sitten katsotaan vielä tämmöinen eläinten juoksukisa. Täällä on maaliviiva. Tuolla asuu toinen eläin. Täällä asuu toinen eläin. Täällä on sitten maaliviiva. Ensimmäinen eläin mennään näin. Ja mikä eläin se oli? Se oli kotila. Sitten täällä asuu toinen eläin ja se juoksee näin. Mikä eläin se oli? Se oli hiiri. Tämmöistä tällä kertaa, ei mulla muuta.